Kiovassa valtarakenne sortui silmissä kuin Itä-Saksan hallinto viimeisinä päivinään. Vaikka Ukrainan pelätään nyt ajautuvan hajannukseen, on myös itäosilla omat syynsä pysyä muun maan yhteydessä. Mutta ennen uusia vaaleja on päästävä yli viime viikon väkivallan järkytyksestä. Toimittajamme Jyrki Saarikoski sai huomata, että tunteet ovat pinnassa myös Suomen ukrainalaisilla. Maidanilla lukemattomat kerrat kaikunut hymni kaikui Kulosaaressa. Kiovassa koettu väkivalta on järkyttänyt myös Suomen ukrainalaisia. Kynttilämielenosoitus oli Eurooppa-nuorten koolle kutsuma. Tämä on järkyttänyt meitä syvästi ja haluttiin osoittaa, että mitä ajatellaan tästä ja myös näyttää tukemme näin. Tilanne Ukrainassa oli perjantaina epäselvä, mutta se tiedettiin, että Janukovic oli opposition ja ulkovaltojen painostuksesta taipunut jo myönnytyksiin. Mä toivon, että se kestää. Ja on se ainakin askel eteenpäin. Lvivistä kotoisin oleva nuori mies muistutti, että läntinen Ukraina oli jo aseistautumassa. If you rob a military base, why would you go to rob it? What would you take from there? You take the assault rifles, you take sniper rifles, you take grenades, and they did that. In Lviv, you know, a couple of military bases in the Carpathian Mountains, in Ivano-Frankivsk. You know, people are, we all want to change the government. We all want to change the country. Silti suru surmattujen vuoksi oli päällimmäisenä, näin myös tällä odessalaisella. Это мы не ожидали, не предвидели такой жестокости в наше время, в 21 веке, уже в цивилизованном мире, что такое зверство может осуществить режим против своих же людей, потому что конфликта, противостояния гражданской войны в стране нет. Это война режима со своим собственным народом, и это страшно. Helsingissä kokoontui 50 ihmistä. Samana päivänä Maidanilla laskettiin surujuhlaan saapuneita jälleen kymmenissä tuhansissa. Mutta jos iskun tekijät olivat tavoitelleet poikkeustilaa, oli vaikutus päinvastainen. Tapahtumien vyöry teki tuloaan. Lauantaina mellakkajoukot jättivät asemansa ja Janukovic pakeni, mutta vangittu entinen pääministeri Julia Timošenko saapui väen eteen. Tämän vapautus on tärkeä symboli, vaikka Timošenko otetaan muuten vastaan ristiriitaisin tuntein. Lauantai-iltana kokoontuivat Suomen ukrainalaiset Uspenskin katedraaliin. Muutoksen hinta oli vielä mielessä. Panihidan osanottajat kantoivat surmattujen kuvia ja ortodoksiperinteen mukaisesti nimet luettiin ääneen. Mutta kaikki koettu kiristää ukrainalaisten välejä, mikä nähtiin myös Uspenskissa. Koska se on suurin tragedia koko Ukrainan kansalle itsenäisyysajan aikana. Niin. Paikalla ollut lähetystön edustaja menetti malttinsa saatuaan kuulla syytöksiä Janukovic-kytkennöistä. Välikohtaus ennakoi kiistoja, joita Ukrainassa tullaan vielä kauan näkemään. Seisoin tällä paikalla ja Ukrainan diplomaatti hyökkäsi minua, alkoi huutaa minulle ja otti minulle näin. Hän yritin pitää häntä etäisyydellä. En ole tehnyt enkä lyönyt häntä. Hän yritti lyödä minua. Vielä kirkon pihallakin purettiin tunteita. Suuren maan varsinainen kiistakysymys on kuitenkin itäinen Ukraina, jonka mahdollista etsiytymistä Venäjän huomaan uudistusmieliset pelkäävät. Onneksi Janukovic on tehnyt nyt päätöksen, joka sopii suuremmalle osalle meidän ukrainalainen kansaa. Joo, se on suurin pelko, että nyt venäjänmielisiä ihmisiä ne tukevat Itä-Ukrainan jotain separatisten pyrkimistä luoda Itä-Ukrainan valtio, ja se on tosi suurin pelko. Kansallismielinen Lviv lännessä, muutoksen kokenut Kiova keskellä ja idässä vanhaa valtarakennetta tukevat Harkov ja Krimin niemimaa ovat vastinpareja, joiden yhteydessä on puhuttu jopa maanjaosta. Ulkopoliittisen instituutin tutkija toppuuttelee arvailua.
It is not a state at all. It is not even an emergent federation. An alternative to Ukraine in its current constitutional order is chaos and disorder, not the separation. We cannot talk about anything even remotely resembling a state or separatism. What we should be talking about is that there are normal interests of these people, economic interests, cultural interests, certain cultural identities that have to be protected. Etenkin Krim tukeutuu Venäjään ja idässä ja etelässä on järjestetty suuria kansan yksimielisyyden ilmauksia. Moses arvioi, että nämä alueet pysyvät kuitenkin oman etunsa nimissäkin Ukrainan osana. Myös vaaleissa voi odottaa yllätys. The national radicals are gaining strength, and that is a result of the fact that the peaceful and democratic and liberal protest was ignored. It was ignored for so long that radicalization of the protest under the nationalist banners partly became unavoidable. This will be one of the factors which will mobilize the electorate in the east. Therefore, what will happen after the May elections is still unpredictable. Entisen johtajan kokoamia omaisuuksia on esitelty kansalaisille. Kiovan kautta suuren osan Ukrainaa itselleen varmistanut kumous jatkaa näin symbolista voittokulkuaan, mutta opposition hajanaisuuden vuoksi voi Maidanin todellisen demokratian haaveeksi myös jäädä. Maidanin väellä on ollut kova tahto ja halu, mutta luottavatko he nyt näihin oppositiopoliitikkoihin? Se on vaikea kysymys. Oppositiolla ei ole niin iso tukea. On tärkeää siirtää valtaa myös nuoremmalle sukupolvelle. Ja nimenomaan niillä, jotka olevat puolustamassa ja kuolemassa tämän oikeusvaltion puolesta. Чуєш, тут машина якісь приїжджає, що... До вечора.